Sinne se nyt menee. Viimeiselle matkalle lähti Toyota. Suomen lippu jäi perään, mut en viittinyt ruveta sitä ottamaan irti. Noin. Nyt on piha tyhjä ja nyt jäi daatsi pihaan tässä. Joo, täällä on taas kuuma 30 ja mä oon vähän tässä puhdistanut tätä autoa ja laitoin vesiletkun, pitäis varmaan pestä tässä joku päivä ehkä viikentinä jos ehtii. Niin. Täällähän saa auton pestä tuossa pihalla, mutta nyt ainakin on Toyota mennyt pois tästä. Ja ne maksoikin siitä vielä, että sain siitä vähän rahaa. Nehän saa sitten sen takas, kun ne myy osat siitä, että se menee semmoiseen, mikä myy, ottaa romuautoja, mutta ne myy niistä osia. Et ne ei pistä niitä silleen semmoiseen metalliromukset. Joo, sieltä olisi voinut vähän enempi saada, missä ne panee romuraudaksi, mutta ne ei olisi tullut hakea, sitten olisi pitänyt itse maksaa toi haku. Nää tuli hakemaan se ja maksoi siitä vaikka vähän vähempikin, mutta se kävi helposti. Joo, nyt on Toyota pois ja tästä lähtien saatte katsella sitten tätä autoa.